Suomi on usein kesällä kaunis. Nyt on alkukesä, toukokuun puoliväli. Ja mä höpisen tähän joku 10-15 sekkaa tähän alkuun ennen kuin mä sanon sen asian, koska tää voidaan sensuroida YouTuben toimesta. Ja mä en kaunistele mä en liioittele asioita nyt kun mä sit sanon tän. Kattokaa nyt oikeesti helvetti, ottakaa selvää asioista. Niin eräs lähi-itäläinen maa tai valtio, se ei varsinaisesti ole maa, vaan se on ryöstetty valtio, ryöstynyt maan itsellensä, josta mä oon puhunut aikaisemminkin. Mulla on siinä kanavalla niitä videoita, kattokaa. Mä laitan tuohon kommenttikenttään tämän videon alle ainakin yhden soittolista ja sitten vähän niitä jotain posteja, mitä nyt on, tai jonkun postin, minkä mä nyt on kirjoittanut, niin saatte vähän enemmän selkoa asiasta. Eli maa, jonka nimi alkaa Iillä. Kai tässä on kulunut nyt sen verran aikaa, että voi sanoa, että niin Israel omistaa nyt varmaankin Suomesta ison osan jo siitä puolustussysteemistä ja muusta. Että Suomen hallitus ja sitten puolustuslaitos, niin ne käytännössä käy sotarikollisten kanssa kauppaa. Israel siis. Ja ne on tehnyt sitä kansanmurhaa siellä Gazassa ja tappanut niitä siviileitä myös tuolla Libanonissa nyt. Ja minkälainen tää on olevinaan sivistysvaltio tää Suomi. Niin minkälainen sivistysvaltio turvautuu tällaiseen asiaan, että pidetään se oma napa turvassa muiden kustannuksella, vauvojen, lasten, aikuisten, vanhusten kustannuksella, joita on tapettu tuhansittain, kidutettu, raiskattu. Niillä on aiheutettu elinikäisiä traumoja. Siellä Gazassa esimerkiksi. Todellakin niin kehotan katsomaan nyt tuon soittolistan, ja sitten, joka on tämän videon alla. Ja sitten Israel on kehittänyt sitä valvontateknologiaa. Eli sitä nyt on varmaan sitten tulossa tänne kanssa jonnekin Helsinkiin ja suurkaupunkeihin ja muualle. Että tästä tulee tämmönen niinku valvontasysteemi. Siellä on mä en tiedä onko se Orpo liittynyt tuohon, mutta ainakin se, mikä sen nimi nyt oli, joku Häkkänen tai mikä se oli se puolustusministeri nykyinen, ajanut näitä asioita. Ja sitten oli se joku nainen, joka järjesti sen konferenssin. Eli täällä kävi nyt iso joukko korkea-arvoisia israelilaisia viranomaisia ja sitä sotilasjunttaa kävi täällä Suomessa. Et Suomi nyt tekee lainausmerkeissä puolustusyhteistyötä käytännössä siis pahemman joukon kuin natsit. Hirveämmän joukon kanssa kuin natsit oli. Se mitä ne on tehnyt siellä Gazassa esimerkiksi tai muualla, niin minkä takia mä oon ylipäänsä tehnyt näitä videoita, osoittanut sen egon valheellisuuden ja sen minäkuvan ja sitten just ne kaikki pelot, siis pelkoon liittyvä aggressiivisuus ja muut, niin se on pitkälti osittain sen takia, että mitä tällä pallolla on meneillään just ton Israelin paskan muodossa. Se on syöpä, se on parasiitti. Se toimii kuin parasiitti, se toimii kuin syöpä. Se kaappaa soluja, jotka sitten niin kuin muuttuu itse myöskin syöväksi. Eli nyt tässä Suomen hallituksessa myös on niitä tollaisia saastuneita soluja. Ja mitä hyvää, niin kuin katsokaa sitä meininkiä, mitä on tehty nyt niin kuin Suomessakin köyhille ihmisille taloudellisesti. Otettu rahaa ja niin kuin tukea pois niiltä, jotka sitä oikeasti tarvitsee tai tarvitsisi. Ja sitten annettu niitä tukia ja myönnytyksiä ja muita niin niille rikkaille. Ja tässä on se verkosto nyt niin kuin osittain takana. Sen perusteella, mitä mä nyt luin, se
Hesarin artikkeli. Ja sitten ne ihmiset, jotka on mukana tässä, ne on alun perin ehkä tullut huijatuksi tähän asiaan. Tähän, niin kuin, että nyt yritetään pitää lainausmerkeissä Suomi turvassa. Se ei ole se syy noille asioille tässä tietenkään, mutta jos ne henkilöt ei lähde siitä pois ja jos ei niin kuin tee asialle jotain, että toimi ihmisyyden hyväksi, maksaa ehkä takaisin niille gaasalaisille ja libanonilaisille ja ehkä iranilaisille ja muille siitä, mitä niille on tehty, niin siinä on sitten karman seuraukset, eipä käy kateeksi. Että tää Suomen hyvinvointi, mikä on Suomi enää nykyisin. Ja sitten lainausmerkeissä Suomen hyvinvointi perustuu nyt sitten pitkälti sille, että lasten murhaamiselle, vauvojen murhaamiselle, miesten ja naisten murhaamiselle ja vanhusten murhaamiselle. Ja mä en ite pysty olemaan tässä enää jossain Helsingissä asua ja hyötyä noista asioista enää nykypäivänä. Että täytyy nyt katsoa, että mitä tässä voi tehdä enemmän omavaraiseksi ehkä. Ja ainakin mulla on ainakin oma tunto ihan puhdas. Et sen takia mä näen, en osittain itteni takia joo, mutta ihan yleisihmisyyden vuoksi teen myös näitä videoita ja sen takia, ettei nyt pääsisi syntymään niitä tai jatkuu toi katastrofi. Ja sit ei suomalaiset ole jotenkin tärkeämpiä kuin mitkään muutkaan ihmiset. Esimerkiksi ne syyrialaiset, gaasalaiset ja muut, mitä on kirjoitettu ja tapettu esimerkiksi. Ja sitten pelolla ja manipuloinnilla näitä ajetaan. Ja sitten yllätys, nyt heti ton konferenssin jälkeen, niin täällä oli joku droonivaroitus, että sanottiin helsinkiläisille, että pitäisi pysyä sisällä jonkun yli tunnin ajan tai jotain vastaavaa. Niin mulle tuli mieleen, että toi voisi olla sitä pelottelua ja sitä massakontrollia, että aiheutetaan sitä semmoisia pelkopiikkejä nyt esimerkiksi. Tai sitten se oli joku, mä en näitä yksityiskohtia ainakaan vielä tiedä, mutta tai sitten se oli se, että Venäjä pisti jonkun droonin tänne näin nyt on Israel-konferenssin takia. Eli miten tommonen edes pitää suomalaisia turvassa, koska nyt tämä tekee entistäkin todennäköisemmäksi sen, että Venäjä tulee sitten hyökkäämään Suomeen, koska se pitää tätä entistäkin isompana uhkana. Israel, joka siis on todellakin uhka koko maapallon hyvinvoinnille, ja sitten tämä vitun kultti tai tämä syöpä, tämä parasiitti, joka nyt on hallituksessa levinnyt sinne, ei kaikissa vielä, mutta monissa, ja sitten siihen puolustuslaitokseen, niin Israel, jolla on ydinaseita, joku yli 200 sen mukaan, mitä nyt on otettu asioista selvää muut tahot ja muuten. Mä oon lukenut itse tästä näin useista eri paikoista. Eli yli 200 ydinasetta Israelilla. Miten Suomi voi olla mukana jossain tällaisessa? Mikä on edes Suomi enää nykyisin? Ja miten tämmöinen pitää suomalaiset turvassa? Ja mitä se meininki on ollut viime vuodet muutenkin? Ja sitten tästä tulee mieleen nyt se COVID, se korona, ne karanteenit ja muut, että toi drooni-juttu esimerkiksi, että joo, että nyt pysykää sisällä, älkää menkö ulos. Niin tuommoista shokin aiheuttamista ja muuta, että pystyy sitten kontrolloimaan ihmisiä ja sitten vaikuttaa niiden mielipiteisiin ja katsomuksiin ja näkemyksiin siitä, miten asiat lainausmerkeissä muka on, mutta se on manipuloitua pelon tuottamista ja muuta pitkälti, ei täysin. Koska kyllä jos multa kysytään, niin nimenomaan tätä Israel-meininkiä kannattaa pelätä. Mihin tämä tulee johtamaan sitten loppujen lopuksi. Mutta siis, että millä tämä muutenkin nyt sitten on rakentunut. En mä voi elää muiden kustannuksella, varsinkin silleen muiden kustannuksella, että mä hyödyn siitä, että lapsia on tapettu, vauvoja on tapettu,
aikuisia naisia, miehiä tapettu, kidutettu, perheitä tuhottu, asuinalueita vedetty ihan täysin matalaksi. Ja nyt sit sinne ollaan vielä rakentamassa jotain lomakohdetta sinne Gazaan ja muualle. Ton jälkeen se on pitkään ollut suunnitelmissa, niin aivan vitun sairasta. Parasiittimaista demonista. Niin tän takia mä näitä teen pitkälti, että sais vähän niinku heräteltyä ihmisiä ja herätkää nyt saatana jo oikeesti. Ei pelkästään sen takia, että mitä teille tapahtuu, jos säkin esimerkiksi tiedät tästä asiasta ja sitten et tee asialle mitään, niin silläkin on seuraamuksensa. Mutta ei sen pidä olla se syy, minkä takia toimii vain niin kuin jostain oman hyvinvoinnin pelosta. Mäkin teen nyt tätä videota senkin uhalla, että tää keho kaapataan tai tapetaan, koska tänne nyt pääsee aika vapaasti niitä Israelin niitä poliiseja tai miskä se IDF. Ja ne on nimenomaan harjoittanut sitä palkkamurhaamista myös ja muuta. Tosin se alkaa sitten sillä, että esimerkiksi supistetaan kanava. Tai jos sitä nyt sitten tapahtuu, niin supistetaan kanava sillä, että sitä ei näe oikein mitenkään. Ei tule vastaan sitä YouTubessa. Ja sitten seuraava asia voisi olla joku, se mitä mä nyt on kuullut, niin aletaan tahraamaan mainetta ja kaikkea tollasta. Ja sitten ne äärimmäisemmät keinot on sitten niin kuin joku kaappaaminen ja sitten laittamalla niin kuin vangitseminen laittomasti. Ja sitten sen jälkeen niin ehkä telottaminen ja sitä on tapahtunut, tai ne niin yrittää Israelissa, niin ne on niistä telotuksista nyt kanssa puhunut ja ei se ole mitään. Se on kaikki shokeraavaa, mutta se ei mitään uutta sinänsä, kun katsoo mitä ne on tehnyt viime vuosikymmenet. Varastanut, ryöstänyt sen maan niiltä alkuperäisiltä asukkailta. Miksi tää puhelin kääntyi just silloin, kun toi lentokone? Varmaan jotenkin alitajuisesti kuuli ton äänen, niin sit tajus, että tuossa on lentokone nyt sitten. Et se on tietynlaista brutalismia ja niinku tietysti mielessä myös äärimmäistä brutalismia se, että elää täällä kauniissa Suomessa ja sit jos jotenkin niinku selkeästi hyötyy siitä, että se oma elämäntilanne on se, että on niinku hyvässä jamassa tällä hetkellä, mutta sen kustannuksella, että on niinku ihmisiä tapettu ja hyväksikäytetty ja manipuloitu ja muuta, aiheutettu ne traumat ja kaikki. Ja sekin on brutalismia, vaikka se ei ole niinku mitenkään erityisen näkyvää. Se näyttää siltä, että joo, kaikki on tosi kaunista ja kaikki on tosi hyviä ja mulla menee just hyvin ja sitten niinku on suljettu ihan täysin pois se, että mille tää kaikki perustuu loppujen lopuksi. Tää on ihan äärimmäistä niinku synkkyyttä, siis tämmönen paradoksi, että tietysti mielessä niinku ihmiset tuntuu olevan tosi niinku kohteliaita usein nykyisin monissa paikoissa, mut mitä siellä alla sitten on? Se kaikki on jotain maskia sit loppujen lopuksi, mut monet ei tiedä tästä asiasta. Eikä ne ei välttämättä tajua tai tiedä tai jotain. Mä en oo ihan satavarma, että miten tää voi jatkuu. Miksi ei ole mielenosoituksia isompia? Liittyen siihen kansanmurhiin oikeastaan. Ja sit myös paradoksaalisesti samaan aikaan voi tuntea tätä hyvinvointia kuitenkin. Mutta en mä kuitenkaan samaan aikaan sulje silmiä ja suuta ja muuta. Koska en mä mitenkään pysty
hyötymään noista asioista niin kuin tietämällä, mitä täällä tapahtuu nyt. Ja sitten muutenkin niin tästä tulee sit digitaalinen vankila näistä isommista kaupungeista ainakin, jos tämä jatkuu, koska se on Israel. Se on kehittänyt sitä sotateknologiaa ja sitä valvontateknologiaa ja muuta. Niin tämän takia tietoisuuden lisäämiseksi näitä mä yleensä teen. Tää oli ehkä vakavammasta päästä nyt tää. Mutta mä en tiedä mitä muuta tässä voi tehdä ja sitten tästä on pakko puhua kuitenkin. Mä en tiedä miten sais tän sanan kiirimään ja laittaa jotain lappuja ehkä ympäri kaupunkia. Joku kuva, joka sitten näyttää, että mitä on tehty. Niin mulla oli jossain vaiheessa siinä sivulla niin siitä verisestä lapsesta esimerkiksi kuva siinä etusivulla. En tiedä oliko siitä mitään hyötyä, mutta ainakin mä oon tehnyt oman osani ja ei mulla sen takia niin ei ole mikään tarve niin yrittää piilotella ja pelätä, että mitä jos mä jään nyt kiinni tästä näin, että tai sitten kun tää keho kuolee, niin mitä sen jälkeen, että mä en tehnytkään niitä asioita, mitä niinku ihmisen, niinku terve ihminen tekisi. Mut nyt on tullut tehtyä sitten, niin ei ole ainakaan sitä sit siinä kuolemahetkellä. En tiedä, katsotaan mikä seuraava video on. Mä laitan niitä linkkejä tähän alle, että katsokaa niitä sitten.